Ensimmäinen kysymys on tämmöinen ikään kuin työjärjestysluontoinen, niin kun tässä on, olen keskustellut ohjelman tilaajan kanssa, niin kun tässä on kahvitaukokin suunniteltu, niin entäs semmoinen versio, että me työskennellään vartin yli kahteen ja sitten siitä liuutaan kahville ja siitä liuutaan pois? Kyllä, siitä on vähän niin kuin 50 minuuttia. Niin onko se niin kuin hyvä ehdotus? Minusta se on. No niin, päivän vaativi osuus on nyt sitten takaa. Kerrankin tuli oikea vastaus kysymyksiin. Joo, kyllä ei. Kerrankin oli kyllä ei. Ei voi koko ajan kysyä kinkkisiä kysymyksiä. Eikö se tärkein on aina se syöminen ja se meni jo? Niin. Kinkkinen kysymys otettiin vastata. Joo, kyllä mä keksin lisää niitä. Jollakin tavallahan tässä niin kun lämpäribändiä täytyy pohjustaa, niin te olette kuullut tämän päivän juttua. Täällä on kuultu, niin kun mä yritin tähän äkkiä piirtää, mun täytyy aina piirtää jotakin muistiin, niin minkälaisia asioita on niin kun sanottu tästä lapsiystävällisyyden eteenpäin viemisestä kohti uusia voittoja. Yksi oli se, että niin kuin ihan yksinkertaisesti innostus. Niin kuin se oli yksi asia, mikä tuli esiin. Siis tämmöinen, että ollaanko nyt innostuneita vai ei. Ja se voi herättää jotain ajatuksia. Toinen oli sitten tämmöinen yhteinen näky tai yhteinen näkemys. Sehän oli aika paljon esillä. No sitten toimintakulttuurin muutos, tästä puhuttiin paljon. No sitten tässä ihan viimeksi tuli, niin kuin tässä on nämä lapsiystävällisyyden tämmöiset perusperiaatteet. Niin sekin hauskasti, että niin kuin ei pelkästään periaatteet, vaan myös niiden taju. Ja tämä taju on tänään kummitellut monessakin yhteydessä. Se alkoi siitä Kaitsun esityksestä, osallisuus ja osallisuustaju. Ja sitten siinä on myöskin siis osallisuustaju ja osallisuuskyvyt. Sehän tuli kanssa. No sitten tämä arkeen ankkurointi, joka oli yksi niitä, mitä Markkukin tuossa alussa toi esiin. Eli että ihan sitä samaa, mitä Kaitsukin, että näihin juttuihin kasvetaan arjessa. Että se ei ole niin kuin joku sellainen erillinen asia, vaan siihen kasvetaan arjessa. Ja sitten, jos tässä niin kuin on niin kuin tällaisia asioita, joita on muitakin varmaan, mutta ihan poimintoina, innostus, toimintakulttuurin muutos, periaatteet, niiden taju, osallisuus, kyvyt, arkeen, ankkurointi, johdon tuki, yhteinen näky. Niin sitten tässä on se kysymys, että millä tavalla, ja tämä olisi nyt se kysymys nyt lämpärille ja samalla teille, kun mietitte siellä, että millä tavalla teidän mielestä niin kun näitä asioita nyt sitten viedään eteenpäin. Mitä siitä omasta kokemuksesta, kun sanotte, niin mitä siellä on semmoista, mitä teille nousee mieleen? Et millä tavalla ja kenen pitää saada tämä uusi taju nyt siellä, jotka ottaa tämän viestikapulaan. Siis mitä tässä pitäisi tehdä teidän mielestä ja kenen pitää saada tämä taju? Ja totta kai siellä on siis, että johtajien ja väliesimiesten ja ystävien ja kylänmiesten, mutta ehkä tästä voi tunnistaa joitakin sellaisia hyvin tärkeitä
tahoja, joiden tajuamisesta on kiinni, että nämä asiat etenee. En tiedä, saatteko tästä kiinni, mutta tästä voi lähteä improvisoimaan. Eli Jukkis. No tämä on niin kuin kolmas aalto kulttuurimuutosta. Ja mä oon ollut vuonna 1996 Hämeenässä, oli semmoinen Palmuke-hanke, jonka saatat Robert muistaakin. Hämärästi. Hämärästi, joo. Mutta siis kolmas aalto, jossa lähdettiin kehittämään tämmöistä kokonaisvaltaista dialogista palvelukulttuuria. Sitten on tullut Varpu-hanketta ja vähän ollut Kastetta ja nyt on Lape, joka on ehkä sen Kasteen jatkoa. Tämä on tämmöinen kolmas aaltoliike. Ja siinä 20 vuodessa on paljon kehitelty työmenetelmiä ja työntekijöiden osaamista, dialogiosaamista ja kaikenlaista sellaista. Ja niin kuin tämmöistä yleisrakenteita, tämmöistä ylisektorisen johtamisrakenteeksi. Mutta semmoinen kriittinen semmoinen kysymys, mikä on tämän 20 vuotta oikeastaan elänyt, on, että keskijohto koetaan tärkeäksi ja miten me saadaan keskijohto innostua ja sitoutua. Ja tämä on kummitellut mun mielessä ja sitten avautui toimintamahdollisuus tämän Lapen ja kokeilla. Täällä on puhuttu kokeiluista, niin lähdettiinpä kokeilemaan. Olipa semmoinen Etelä-Pohjanmaalla semmoinen kuntayhtymä ja kunta, josta koottiin 18 johtajaa, päällikköä, siis sieltä kuntapuolelta vapaa-aikajohtaja, vapaa-aikapäällikkö, nuorisotoimen johtaja, kulttuurijohtaja, varhaiskasvatuspäällikkö ja opetustoimen johtaja ja opetuspäällikkö ja semmoinen joukkue, noin 10 kappaletta. Ja sitten sieltä sote-puolelta lastensuojelujohtaja ja niin edelleen sosiaalityön johtaja ja perhekeskuksen johtaja ja niin kuin terveysjohtaja ja niin edelleen 10. Ja tämmöinen keskijohton porukka. Että miten tämmöisen porukan saa sitoutuun vuoden prosessiin, että ne on läsnä ja oppii uutta ja tekee vielä jotain, eikä vaan käy kuuntelemassa kirjan viisautta. Ja tämä oli jännittävä matka, lähdettiin tämmöiselle matkalle. Ja tämä ajatus, että voiko nopeuttaa, täällä on paljon puhuttu, että kulttuurimuutos kestää jo kauan, ja se mun oma hypoteesi oli, että voisikohan tätä nopeuttaa, kulttuurimuutosta. Ja sitten ajatus, että jos kaikki on aina puhunut, että kriittinen tekijä on keskiö. No ja mitäs jos keskijohdolle annetaan uudenlaisia tällaisia puimala-tyyppisiä dialogisia työkaluja? Ja puoliksi pakotetaan, learning by doing -ajatuksella, pakotetaan ne keskijohto tekemään myös niissä väleissä. Nämä johtajat tekemään. Ja mitä lähtee tapahtumaan? Mitä tapahtuu sen ryhmän sisällä, kun nämä johtajat on keskenään? Mitä tapahtuu suhteessa kansalaisiin, siis entisiin kansalaisiin, nykyisiin kansalaisiin? Jotka lähdetään rakentamaan dialogifoorumeita. Mitä tapahtuu niissä työyhteisöissä? Mitä lähtee tapahtumaan? Tällaista kokeiltiin. Tämä kokeilu loppui nyt 2 viikkoa sitten. Ja täältä on tuoreempia tästä tarinasta. Ja se ehkä se tarinan opetus on aina osittain, että luottamus on keskeinen juttu. Ja se mitä, että ne on sama, niillä on kinkkiset kysymykset, että ne on, sillä sivistysjohtajalla ja lastensuojelujohtajalla ne on samassa kusessa. Ja ne tajuaa, ja sitten ne oppii pyytämään toiselta apua, ne tajuaa, ja sitten tämä fasadi, tämmöinen niinku johtajafasadi, ai säkin oot samassa kusessa. Hei, voiko sä tulla meille vetämään, meillä on tosi kinkkinen juttu meillä täällä sivistyspuolella, voiko sä sieltä lastensuojelussa tulla vetämään meille yhden dialogin? Rupeaa käyttämään toinen toisiansa, jolloin mun mielestä rakentuu luottamusta. Ja tällaista lähtee siis kerro. Ja mitä tapahtuu esimerkiksi sitten rekrytointiprosessissa tämän aikana? Liikuntapäällikkö piti rekrytoida sinne uusi erityisliikunnan ohjaaja. Aikaisemmin hän on tehnyt liikuntapuoli itse sen. Niin nyt hän kutsui varhaiskasvatuspäällikön rekrytoimaan, vammaispalvelujen päällikön, ikäihmisten palvelujen päällikön rekrytoimaan. Koska tämä erityisliikunnan ohjaaja tulee palvelemaan juuri näitä kansalaisia. Nämä on mun mielestä kulttuurisia tapoja, uudenlaisia tapoja tehdä asioita. Rupeaa tapahtumaan tämmöisiä jänniä, ihmeellisiä asioita, jotka on aika vaikeasti mitattavista, seurattavista. Ne ei ole standardisoituja niin kuin mittareita sillä tavoin, että mitä se on. Mutta tällaista lähtee siis tapahtumaan ja kehkeytyä. Tämä nyt näyttäytyy jännältä ja toivottavasti voitaisiin esimerkiksi syksyllä jatkaa tämmöinen vaikka monialaisen johtamisen
puimalla täällä voisi olla laaja-alaisemminkin johtoryhmiä, ohjausryhmiä, ja esimerkiksi he voisivat sieltä tulla kertomaan sitten sen tarinan, mitä heille oikeasti tapahtui, mitä se on. Mutta se tulokset on niin kuin ällistyttävät siis siinä, että tällaisilla asioilla saadaan uudenlaista kulttuuria nopeutettua. Ja se lähtee siitä, esimerkiksi se kuvaus, että minkälaista esimerkiksi niiden kansalaisten, kun on järjestetty näitä kuulemistilaisuuksia, mitä laki määrittää, niin he kuvaavat sitä, että nyt ne on muuttunut. Aikaisemmin me vedettiin teflonit päälle ja mentiin kuuntelemaan sitä, kun kansalaiset ryöpytti meitä johtoa. Nyt me rakennetaan sinne uudenlainen tila, foorumi, jossa rakentuu, ja se kansalainenkin on vastuullinen. Me vastuutetaan kanssa. Se ei voi vaan tulla ryöpyttämään, että tehkääpä te johtajat, vaan se kysymys kuuluu tulevaisuuden muistelu ennakointidialogin mukaisesti, että mitä sinä teit tämän kehityksen edistämiseksi? Ja se on ollut heille hirveän tärkeä kysymys sinänsä, se yhteisen vastuun rakentaminen. Ja tämä on mun mielestä taas uudenlaista kulttuuria. Mutta tämmöistä lähtee nyt tapahtumaan. Tämä olisi ehkä se tarina niin kuin tässä, mutta 20 vuotta ja nyt niin kuin, että lähdettiinkin keskijohdosta liikkeelle. Ja heidän valmentamista, kun usein me ollaan lähdetty niistä työntekijöiden uudenlaisesta valmentamista, niin muutetaan se tulokulma toisenlaiseksi. Joo, kiitos Jukkis. Mites Markku? Joo, jos mä peilaan kanssa vähän tuonne historiaa ja ajattelen sillä tavalla, että mitä niin kuin tässä on jo, jos mä ajattelen tätä, mistä on tähän LAPE-työhön tultu, niin siellä on ollut siis sitä innostusta niillä, jotka on lähtenyt siihen liikenteeseen. Ja se on lähtenyt just tämän tyyppisistä ajatuksista, mitä kerroit tuossa, että on tiettyjä ryhmiä, jotka on niin kokoontunut ja lähtenyt rakentamaan sitä, kirjoittanut aiheista ja muuta, levittänyt sitä asiaa ja vuosien saatossa niin kuin viety eteenpäin. Ja siinä on ollut saattelijana myös sitten nämä useat hallituskauden kestävät erilaiset ohjelmat lapsia perhepalveluihin, joka on ollut se hallituskauden aks poikki ja sitten unohdettu. Arkisto tullut täyteen ja juotu kakkukahvit ja lähdetty menemään kukin omille teilleen. Ja se on kyllästytty siihen, että miksi tehdään tämmöisiä pätkiä aina. Jos ajattelee, siis valtakunnallisesti ohjataan tämmöisillä 4 vuoden pätkillä asioita ja sitten tuolla kunnissa päästään nippanappa niin kuin liikenteeseen, sitten se loppuu. Niin ei turhempaa voi niin kuin laittaa. Että se yhteinen näkymä on ollut innostusta, mutta ei yhteisnäkymää. Ja sitten on ollut myös sitä, että ei ole ollut innostusta ja niillä on ollut täysin erilainen näkymä. Ja sitten tältä pohjalta lähdetty rakentaa ja sitten tuli tämä Smolna-keskustelu ja sieltä siellä joukossa oli paljon valtionhallinnon ihmisiä, jotka olivat jo valmiina niin kuin innostuksen juurella. Mutta ei vieläkään ollut yhteistä näkymää. Ja sitten saatiin tämä käyntiin, ja nyt on rakennettu se yhteinen näkymä. Tarkentumassa se yhteinen näkymä. Ja nyt meitä on täällä innostuneita. Muualta paitsi Kainuusta. Sähän kerroit meille, että ei ole innostuneita siellä. Sitten meidän tehtävä on lisää innostaa. Meidän tehtävä on niin kuin tartuttaa sitä innostusta, mutta meillä pitää olla se yhteinen viesti ja näkymä, mitä tänään on puhuttu. Ja nythän meidän pitäisi kohdentaa se just siihen, mennään sitten tämän keskihallinnon tai sen maakuntahallinnon kautta ja rakennetaan sitä, viedään sitä yhteistä viestiä. Jos me aiotaan onnistua, niin tämä innostuneiden yhteinen näkymä pitää olla niin vakuuttava, että ne, jotka eivät ole innostuneet, innostuvat. Tai voisi sanoa tämän, että tajuavat, mistä tulee se taju. Silloin se on niin kuin yhteinen voima. Ja tätä samaa, siis hyvä esimerkki, mitä on saatu aikaiseksi täällä. Kyllä ensimmäiset istumaan oli siellä Smolnassa esittelemässä näitä asioita. Marja-Kaisa oli siellä toisella puolella pöytää. Ja meillä oli niin kuin yhteinen strategia, se keskinäinen yhteinen näkymä. Olli-Pekka Heinonen oli sen takana, ja sitten oli paljon oikeastaan niin kuin valtion puolelta kaikki Kurttilan lapsiasiavaltuutetun porukoissa istuvat.
jotka tekivät sitä loppaustyötä. Niin samanlaista niin kuin verkostoitumista nyt pitäisi sinne maakuntiin saada ja viedä, niin kuin, viedä tätä eteenpäin ja löytää sitä innostumisen niin kuin vahvaa juurta ja sitä tajua. Ja se on niin kuin, siinä mielessä niin kuin vielä ollaan surullisessa vaiheessa, että tämä sun tarina oli valtava hyvä. Koskettaa 15 ihmistä. Et kuinka se leviää. Että niin kuin se, että meillä on paljon ollut näitä, meillä on joka kunnassa ollut hyviä esimerkkejä vastaavanlaisia löytyy, mutta että kuinka me saadaan se leviämään. Ja sen takia tämän Lapen vahvuus on siinä, että tämä lähtee valtakunnallisesti, maakunnallisesti, kuntien kautta. Ja mä en edes haluaisi nopeuttaa tätä, mutta mä haluaisin luoda seuraavassa vaiheessa sen tajun, nyt vaikka demareitten piirissä, kun todennäköisesti on tuleva hallituspuolue, että ne ymmärtää tämän, että tätä ei kannata katkaista. Vaan tämä pitäisi saada nyt jatkumaan. Tälle pohjalle pitäisi rakentaa, plus sitten ne kärkihankkeet, mitkä on OKM:n puolella, nämä kaikki lapsi ja nuoriin kohdistuvat, niin niiden semmoinen yhteinen tarina niin kuin jatkuisi eteenpäin. Ja silloin tulisi niin kuin semmoista, mennään tähän luottamukseen, niin silloin sitä luottamusta tulisi sille kuntienkin puolelle, että hei, nythän me rakennetaan, nyt tässä on jotain pysyvää. Mutta jos tapahtuu se virhe, että tulee täysin uutta, taas kerran, ja tämä katkee. Ihan niin kuin, kyllä mä varmaan Valkeakoskelle Tyvenheikin juttu sille, jos pääsisi takaisin jakeluauton kuljettajaksen jälkeen. Että kyllä niin siis tulee semmoinen epäonnistunut fiilis siitä, että kyllä se pitää ymmärtää, että tämän päälle nyt rakennetaan. Perusopetus tuotiin aikoinaan 20 vuoden työn tuloksena ensiksi tuonne Lappiin, ja siitä se jalkautettiin, mitä siinä meni sitten se kymmenkunta vuotta, ja päästiin alkioita opiskelemaan. Niin se on pitkä työ, mikä tehdään. Että se pitäisi niin kuin ymmärtää. Mitä vielä sanoa se, että Kainuussa on Kainuun erilainen. Se on niin erilainen, että minun pitäisi tosissaan täällä olla, koska tämä ei ole meidän kokonaisuus ollenkaan, mutta minun kiinnostaa tämä. Kaikkein eniten, minun vielä 3 viikon jälkeen on vielä kauhean tottunut. Katsokaa nyt, kuinka rupesi miettimään yhteensä tajua aika voimakkaasti, pikkusen ärsyttää. Mutta että kun meilläkin on niin jako, että esimerkiksi Kajaani on ihan erilainen kuin nämä pikkukunnat. Pikkukunnissa on paljon enemmän yhteistyöhalua. Ja nyt tämän päivän ajan mun oivallus on ollut, että meillä on se, että kun meillähän on tämä sote jo. Mm-hmm. Että se on niin sotkee meillä tätä kuvioa, että pikkasen niin kuin, että no nyt tulee tätä ylhäältä ohjautumista, että meillähän tämä on jo. Ja se on meidän tämä suurin ongelma niin kuin meidän päättäjien päässä. Että tätähän ei meillä tapahdu vielä ollenkaan tätä lapsiystävällistä ajattelua, mutta minä haluaisin, minä olen tämmöinen tottelematon tipi ja myönnettöön tekijä. Tämä on se olennainen asia, vaikka me ollaan keskitytty niin kuin perhekeskuksiin. Niin monesta syystä, mutta kyllä Kainuussakin on, mä tuossa kauppatorilla mietin, niin mitä innostuneet kasvoja mun mieleen tulee, niin ne tulee pikkupaikkakunnilta. Ne tulee Suomussalmelta ja Hyrynsalmelta, tämmöiset tosi pienet paikkakunnat. Että Kajaani on vähän semmoinen erilainen. Mutta että anna meidän olla innostuneet. Oliko Heikki sulla joku ajatus? Mulla olisi kinkkinen kysymys. Aha, no hyvä. Nyt, jos hän esittää sen, niin otetaan sitten sulta. Sano vaan. Varmaan. Elimellisesti mennään eteenpäin. Nyt kun tässä ollaan puhuttu tästä toimintakulttuurin muutoksesta ja palvelukulttuurin muutoksesta, innostuneisuudesta ja kaikenlaista tämmöisestä, ja sitten Jukkis tuossa kertasi vähän historiaakin, että minkälaisia projekteja on ollut. Jos ajateltaisiin, että nämä kaikki aikaisemmat toimintakulttuurin muutokset olisi onnistuneet ja toteutuneet, niin kuinka paljon tästä sote-uudistuksesta olisi voinut jättää kokonaan tekemättä? Se oli se A-osa, B-osa. Toteuttaako se tämä sote-uudistus sitten lopulta nämä kaikki toiveet, mitä näissä aikaisemmissa ei saatu toteutettua tämän toimintakulttuurin osalta, se osa. Pitääkö meidän vaan yrittää tästä sotesta huolimatta toteuttaa nämä palvelu- ja toimintakulttuurin muutokset ja tämän tämmöiset. Sillä tavalla oli se järjestelmä mikä hyvänsä. No, siinä oli hyvä pohjusta sulle. Mutta että mitä sulla on mielessä, ole hyvä. No ehkä tuohon, että varmaan pitää vaan, mutta omalta, minä olen siis muutosagentti, minä olen Taipale tuolta Etelä-Karjalasta, ja
ehkä omasta näkökulmastani vähän jatkan nyt tätä, mitä te tässä puhuitte, eli tämän toimintakulttuurin muutoksen osalta, niin miten meillä on lähdetty tätä Etelä-Karjalassa viemään niin kuin tämän Lape-työn kautta jo sillä tavalla vähän eteenpäin, eli meillä on perustettu muutama tällainen työryhmä, vaikka sekin tietysti aina välillä herättää kauhua, että taas joku työryhmä, mutta tämän toimintakulttuurin muutoksen alle on perustettu muutama työryhmä, jotka lähtee niin kuin miettimään sitten näiden asioiden edelleen jalkauttamista. Ja se minä itse ajattelen sillä tavalla, että kun näissä työryhmissä, esimerkiksi tämä ensimmäinen, mikä näistä on, mikä lähtee miettimään tätä lapsiystävällistä hallintoa, mihin liittyy just tämä UNICEF-malli ja lapsivaikutusten arviointi ja muu, niin se, että siinä työryhmässä, missä on kuntien edustajia ja Eksoten edustajia ja erilaisten järjestöjen edustajia, seurakuntien edustajia, että se työryhmä kokoontuu ja ne niin kuin miettii niitä asioita ja lähtee tavallaan, että millä tavalla tätä viedään eteenpäin, niin tavallaan siinä tapahtuu se toimintakulttuurin muutos varmaan niin kuin, että jotenkin itse ajattelen, joo, että kun tulemme yhteen ja teemme yhdessä, niin siinä se ne tulee tutuksi ne ihmiset ja erilaiset tavat tehdä. Ja tavallaan se on niin kuin semmoinen hyvin käytännönläheinen ajatus, että miten varmaan viittasi tämä Siukin esimerkki siihen. Eli voidaan puhua siitä toimintakulttuurin muutoksesta niin kuin monella tasolla, mutta että sitten kun ollaan tässä ja että Aisiot, Harjasiot, Lapista ja miten teillä on tehty, niin siinähän se tavallaan tulee se semmoinen yhdenlainen muutos lähtee liikkeelle. Ja sitten ehkä toinen asia, mitä voisin tässä tuoda, niin meillä on myöskin sitten toinen porukka, joka lähtee miettimään tätä koulutuspuolta, ja meillähän on vahvasti tässä sitten myöskin paikallinen ammattikorkeakoulu mukana, eli kun puhutaan toimintakulttuurin muutoksesta, niin nämä on tosi tärkeänä, että ei ole vaan se että me ketkä nyt työtä tehdään, niin meidän ajattelutapa muuttuu vaan se, että ne tulevat ammattilaisetkin osaa jo ajatella sille monialaisesti, eli ammattikorkeakoulu on meillä vahvasti kanssa mukana tässä sit sosionomikoulutuksen muun muassa kautta ja muidenkin koulutusalojen kautta sitten tässä, että tällaisia ajatuksia nyt ainakin tuli ja paljon muitakin, ja meillähän on sitten tämä muutosagenteilla tämä helppo tehtävä on tämä muutokseen innostaminen, että kaikki tietää, että se on haasteellista, mutta itse ainakin tässä sekin, kun viittasit, että on innostuneita ja on vähemmän innostuneita, niin itse olen ajatellut niin, että kun paljon on kiertänyt kuntia ja erilaisia järjestöjä, niin aina siellä niin kuin joku innostunut löytyy. Ja sitten tavallaan voi ajatella, että ottaa sitä vähän omaakin voimaa sieltä, että paljonhan tässä agentin työssä saa ottaa vastaan sitä muutosvastarintaa ja muutosahdistusta ja muuta sellaista, mutta sitten on myös niitä aina muutamia henkilöitä sieltä löytyy tietä, että tässä on, nämä on mukana tässä ja pikkuhiljaa siitä lähtee sitten se innostus parhaimmillaan leviämään, että ainakin itse kun on vähän positiivisuuteen taipuvainen, niin näin ajattelen. Että hieman ja positiivisuuteen taipuvainen. Sehän onkin, että me on lähdetty siitä, että missä kaikki nämä yksittäiset tämmöiset ihan ruohonjuuritasolta, yksittäiset innostujat, niin me lähdetään tekemään niitä hommia niiden kanssa. Me unohdetaan mutta että se jää tänne taustalle nämä isot jutut siellä ja se jargoni, mikä siellä on. Ja tarvitaan ihan tosi pikkuisia juttuja, että jos vaikka meillä Sotkamos niin Sotkamos lähinnä on paljon perheitä, monikulttuurisia perheitä, ja venäläiset on meillä tämä juttu esimerkiksi, joilla alkaa olla nyt ongelmia perheeseen ja muuten. Ja sitten siellä on myös paljon ihmisiä, jotka muuttaa etelästä perheenä, ja naiset on ihan yksin pikkulasten kanssa, ja siellä ei ole mitään turvaverkostoja. Me lähdetään niistä liikkeelle. Mitkä niitä tarvitaan? Ja me olen kirjoittamisen ammattilainen, niin me osaan kyllä tehdä nämä raportit sille, että siellä näyttää siltä, että me tehdään just sitä, mitä siellä lukee näissä PowerPoint-jutuissa. Me kukaan ei epäilekään sitä. Ja me tehdään sitä työtä, mitä me kyetään, ja sieltähän se lähtee tämä tämmöinen, minusta se muutos. Että ne tulee kyllä, se keskijohto, niin se tulee siellä tosi hitaassa junassa. Tai onko ne asemalla ohtamassa vielä? Joo, kiitos. Ihan yhden asian vielä sanon sen, joka liittyy sitten tavallaan semmoiseen niin kuin hallinnon tasoon, että
että esimerkiksi tämä lapsiystävällistä hallintoa, niin kyllä meillä on lähdetty siitä, että siinä työryhmässä on sitten mukana esimerkiksi meidän maakuntaliitoston muutosjohtaja sitä miettimässä ja silleen, että itse kyllä näen, että tämä tapahtuu niin kuin monella tasolla ja joka tasolla pitää ikään kuin osata sitten olla tuuppimassa oikein. Joo, siis Tiuraniemi Harri ja muutosagentti Lapista. Ensin mielettäisiin siitä, että meillä on 18 maakuntaa ja meillä toimintaympäristöt vähän erilaisia ja voi olla, että meillä lähtökohtaisesti yhteistyörakenteet ja yhdessä tekemisen kulttuuri on erilaista eri maakunnissa. Tämän maakunnan sisällä kuntien välillä on jo hyvin paljon erilaisuutta. Ja mun mielestä olisi hyvä myöskin aluksi pohtia sitä, että mitä ollaan tehty niin kuin yhteistyörakenteiden niin kuin rakentamiseksi ja jos on epäonnistuttu, niin miksi on epäonnistuttu ja tavallaan niiden tunnistaminen, että kyllä Lapistakin löytyy lukuisia esimerkkejä siitä, että miten siellä on ponnekkaasti lähdetty eri selvitysten kautta niin kuin hakemaan erilaisia yhteistyörakenteita, mutta sitten ne on johonkin kaatunut. Ja aika monesti siinä tulee sitten tämmöinen pelko, että siinä sitten määritellään joku tavallaan vastuukunta, vetäjäkunta ja sitten toisilla on se pelko siitä, että tuo ottaa jollakin tavalla meitä jotain pois sitten. Ja tavallaan tässä toimintakulttuurin kysymyksen osaltakin, niin se ei voi olla jotain semmoista, joka jossakin määritellään ja tuodaan sitten koko maakunnan alueelle, että tämä on se oikea tapa toteuttaa asioita. Jos menisi vähän lähemmäksi konkreettia, meillä Lapissa on perhekeskustoimintamallin Lappi-hanke, niin tällä nimellä lähtenyt liikkeelle. Meillä puuttuu tämä toimintakulttuurin osio tästä hankkeen sisältä. Meillä on keskittynyt tämä perhekeskustoimintamalliin nimenomaan. Ja me ollaan kyllä huomattu, että ei mitään perhekeskustoimintamallia voidaan luoda ilman toimintakulttuurin muutosta. Meillä on jollakin tavalla se kytkettävä kuitenkin nämä kaksi asiaa, niin kuin tämä tekeminen, että ne yhtä jalkaa etenee. Että mennään ihan sieltä perustasolta, jos me ajatellaan, että miten me saadaan sosiaali- ja terveyspalveluissa perustason toimijat tavallaan tekemään yhdessä töitä samaan suuntaan yhteistyössä järjestöjen varhaiskasvatus- ja sivistystoimen kanssa. Siinä on mun mielestä se, tavallaan tähän niin kuin toimintakenttään, niin sen sisältä löytyy niitä avainhenkilöitä. Mietin myöskin sitä, että miten tätä asiaa voisi, miten tämä voisi huomioida tuossa nyt muodostettavissa väliaikaishallinnon valmistelun prosesseissa. Ja mun mielestä siellä, ketkä on siellä niitä avainhenkilöitä. Meillä ollaan kirjoittamassa kohtaan palvelulupausta, palvelustrategiaa, minkälaisia työkaluja, niin kuin te olitte niitä nyt lähtemässä niin pohtimaan ja miettimään, että mitä ne voisi olla. Ja niitä metodeja, mitä voisi olla, mä mietin ihan heti menen tuollaisen konkretian tasolle, että voisiko olla esimerkiksi täällä THL, STM, täällä olisi joku ydinjoukko, joka kiertäisi maakuntia, toisi siihen valmistelun terveiset, valmisteltaisiin yhteistyössä maakunnan esimerkiksi muutosagenttien kanssa näille uusille maakuntavaltuutetuille tämmöisiä teemaseminaareja. Tässä ja ajetaan ihmisiä uuteen järjestelmään sisälle. En tiedä, jotakin tämmöistä konkreettista pitäisi myöskin tuoda tähän heti tähän alkuvaiheeseen mukaan. No, tekee mieli Harri jatkaa tuosta. Siis ehkä vielä niin kuin justiin tämä, että mitä on tämä uusi toimintakulttuuri versus vanha. Ja meidän pitäisi enemmän ehkä avata juuri se, että me tunnistaa se vanha, jotta me voidaan tietää vähän, mihinkä me ollaan matkalla. Esimerkiksi se, että me voimakkaasti nyt ajetaan menetelmiä tai että mitkä on ne tehokkaimmat menetelmät. Se on sitä vanhaa kulttuuria, kun me voitaisiin siirtyä toimintaohjaaviin periaatteisiin, jonka alla on siihen
periaatteeseen, siihen toimintaan, vaikka lapsiystävällisyyteen liittyvät kaikki työmenetelmät, jolloin me voitaisiin estää tällainen, mikä on nähtävissä, tämmöinen esimerkiksi menetelmäkilpailu tai kuka osoittaa eniten menetelmän vaikuttavuutta tai jotain muuta, niin sen sijaan siirryttäisiin uuteen kulttuuriin, jossa olisi, meillä olisi toimintaa ohjaavat eettiset periaatteet, ja niiden työmenetelmien pitää täyttää nämä kriteerit. Ja se on mun mielestä matka vanhasta kulttuurista. Tätä me ollaan tehty 50 vuotta, yritetty erotella menetelmiä, niin siirryttäisiin uuteen vaiheeseen, tämän tyyppiseen juttuun, jossa meillä on joku tämmöinen ohjaava periaatteet, ja sen alle mahtuisi aikamoinen menetelmäperhe. Meillä on valtavasti hienoja menetelmiä. Tämä on mun mielestä sitä kulttuurimuutosta. Meidän pitää tunnistaa se paremmin vielä se vanha kulttuuri, jotta me voidaan ymmärtää sitä uutta kulttuuria. Koska me voi olla, että me kuorrutetaan sitä vanhaa kulttuuria kermalla, jos ei meillä ajattelu, meidän pitää saada se syvin ajat, mikä on se ajattelumallin uutuus. Ajattelutapa, se on siis ja uusi tieto, se ei ole pelkästään, että me rakennetaan, se rakennetaan niissä dialogifoorumeissa, oppimisen tiloissa, mitä te järjestätte siellä maakunnissa. Koko ajan kertyy hienoa vanhan tiedon ja uuden tiedon niin kuin rakentamisaineksia. Mutta se on, mä ajattelisin jotenkin sillä tavoin, että se on, koska se on niin helppo ottaa, että valitaan jotkut työmenetelmät ja sitten edistetään näitä. Se on se helppo ratkaisu. Mutta jos me halutaan kulttuurimuutosta, niin se siinä mielessä vie aikaa, että se ei ole aina niin kuin yksinkertainen tai helppo ratkaisu. Ei kannata ottaa sitä, koska se voi olla sen vanhan vahvistamista. Sama kuin siellä kirurgilla se uusi leikkausmenetelmä. Se on helppo ottaa vastaan. No niin, onko lämpärijengillä vielä kielen päällä joku kommentti vai joko käännetään koko joukkueen puolelle? Joo, sulla on. Niin, mulla on sellainen kommentti, että kun olen itse hypännyt tähän agentin tehtävään ihan sosiaali- ja terveyskentän ulkopuolelta, niin sitten minä niin koen sillä tavalla, että tavallaan tämä liittyy tähän sijojuttuunkin, että kun on jossain porukassa ja keskustellaan siellä vaikka, että niin, että joku sanoo vaikka, että niin, että kaikkihan sen nyt tietää, että lastensuojelulaitoshoitoa pitäisi uudistaa. Niin sitten minulla on vähän semmoinenkin rooli siinä, että aijaa, että en minä oikeastaan tiedäkään, että kerropa, että millä tavalla, että mikä siinä on niin kuin tavallaan, että mitkä on niitä asioita, mitä pitäisi uudistaa. Eli minä olen ehkä sen oma roolini kokenut myöskin vähän semmoisena kyselijänä, kyseenalaistajana ja sitten semmoisena tavallaan, kun on vähän erilaisella taustalla, niin sitten myös tämmöisenä, ei se nyt niinku ehkä tyhmältä vaikuta, mutta joskus pitää ihan tämmöisiä asioita kysyä, mitä ei niinku tavallaan se porukka siinä arkityössä ehkä enää osaakaan kyseenalaista ja sitten joutuu selittämään sitä omaa perustyötäkin tavallaan auki. Et se on semmoinen, eikö sotella ollut tällaista rohkeutta ottaa tämmöinen vähän outo heppu tähän? Minulla pitää tämän ihan samaa taktiikkaa, että tämä tyhmä, kiva tavalla se, tietämättömyyden, niin, eli me olemme mennyt ensimmäisen viikolla käymään perhekeskuksessa tietämättä yhtään mitä siellä tapahtuu, ja kysynyt näitä kysymyksiä. Ja niitä on hirveän helppoa mulla puhua, koska minä menen sinne, että minulla on tämä viisaus kertakaan, mutta vähän miten te olette tätä mieltä, mutta minä olen kyllä tätä mieltä ja minulla on tämä viisaus. Vaan että minä olen nyt hömelömpi siinä, niin minulla tuodaan todellisia asioita ja mikä niitä mietityttää. Että se on hirveän hyvä. Minä ajattelen, että me kirjoitan meidän jonnekin raporttiin. Tämä on paras taktiikka lähestyä asioita ainakin tällä, tässä tilanteessa. Niin ollaan todella tietämättä asioista. Joo, avataanpa nyt vielä tässä on lämpäriajatuksia, mutta myös täältä kuuntelevalta joukkueelta kuultu jo kommentteja, mutta täällä on monia muita vielä. Niin tuleeko mieleen joku ajatus, kommentti, kysymys sieltä päin? Minä voin kommentoida. Tätä montakin asiaa voisi kommentoida, mutta tavallaan tuo yksi asia, mitä Jukkis tuossa puhuu, niin kuin näistä tavallaan tästä menetelmäkeskeisyyden niin kuin niistä vaaroista tai sudenkuopistakin, että se on juuri näin, että sitten kun meillä on myös tässä toimintakulttuurin muutoksessa, jossa niin kuin me hyvin tiedetään, niin meillä on niin kuin
tietyllä tavalla tietyt menetelmät, jotka on valittu, joilla edistetään myös sitä toimintakulttuurin muutosta. Joo, mutta kuitenkin siinä on aina se, ja tavallaan mitä vaikkapa siinä alussa Maria-Kaisa ja Markkukin, kun kavasitte niitä, siinäkin tuli hyvin ilmi, että vaikkapa lapsivaikutusten arvioinnista. Se voidaan kokea ja nähdä vaikka tekniikkana, jo niin kuin miten kävitte läpi, että siinä on ne tietyt oikea ja hallinnollinen prosessi, ja sitten voidaan laittaa rasti ruutuun, se on tehty. Ja tietyllä tavalla me voidaan sillä lailla sanoa, että nyt meillä on lapsivaikutusten arviointia ja me ollaan toteutettu sitä näissä ja näissä päätöksissä. Mutta se ei ole sitä todellista toimintakulttuurin muutosta, mitä te mun mielestä se kuvasitte ja mitä tämä puheenvuorokin oli. Että sitten se todellisuus on sitä, mitä siinä oli siinä, jos muistatte sen dian, niin siinä Maria-Kaisa siinä oikealla puolella oli sitten kuvattu sitä lapsivaikutusten arvioinnista, että mitä se itse asiassa sitten sen laajempana näkynä on. Ja nämä on tietyllä tavalla läsnä, jos nyt ajatellaan nyt vaikkapa juuri sitä lapsivaikutusten arviointia, niin meillä on ne niin kuin ikään kuin rinnakkain tässä. Että jossain kohtaa se menetelmä voi olla hyvä tapa mennä sisälle johonkin juttuun ja lähteä työstämään. Mutta se ei missään tapauksessa ole niin kuin tässä esimerkiksi yksi yhteen kuin toimintakulttuurin muutos. Mutta mitäs muita teillä? Niin tuosta, että nehän on sitten välineitä sen toimintakulttuurin muutoksen niin kuin edistämiseen, että samalla lailla kun nämä koulutukset, valmennukset, kaikki tämmöiset, niin meillä on erilainen repertuari, erilaisia välineitä, joilla me pystytään sitä toimintakulttuuria sitten muokkaamaan. Samalla tavalla kuin on se ihan se arkipuhe, jota tässä nyt on monikin jo sanonut, että tavallaan niin kuin se jatkuva niin kuin asioiden toistaminen. Sitten sillä tavalla se niin kuin varmaan niin kuin eteenpäin menisi. Onko se jossain sanottu sitten, kun tässä on puhuttu myös tästä määräilemisestä, että joskus pitää määräillä, että jotenkin minun tuli vain tämmöinen ajatus, että pitäisi niin kuin sanoa, että no, hitto soikoo, teidän on muutettava se toimintakulttuuri. Että nyt tässä taas niin kuin hissutella ja niitä pitää itse keksiä se juttu, että kun täällä vilahti jonkun, en muista kenenkään puheessa se nyt kävi se, että jos jotakin asiat pitää vaan sanoa, että näin nyt tehdään, niin miksi ei nyt ministeriöt ja muut sano, että näin on, yritetään yli ystävällisesti edetä tässä asiassa, kun jos kaikki tässä toteaa, että ongelma on se toimintakulttuuri, niin paitsi siellä, missä se toimii jo suhteellisen hyvin, niin miksi ei sitä määrätä? Että mennään vähän niin kuin nurkan kautta, että menetelmä, täytyy ottaa joku menetelmä käyttöön. Ja sitä kautta me ymmärrämme, miten se, että se on yksi tapa. Mutta että siinä pitäisi olla niin kuin, monelta rintamalta tulla, että myös sanoa niin kuin ihan suoraan, että hitto soiko, että ei auta nyt enää mukista. Jos te meinaatte saada yhtään rahaa mistään ikinä, niin muuttakaa toimintakulttuuria. Moona vastaan. No, ja sano vaan sen, että mä ajattelen sillä tavalla, että tiettyjä asioitahan voi toki, totta kai voi sanoa ääneen, että toimintakulttuuri pitää muuttua, että voimme niin kuin uusia asioita tehdä, mutta on esimerkiksi luottamuksen syntyä ei pysty määräämään. Et se on niin keskeinen asia, ymmärsin, mutta mä ajattelin just tässä sen, niin kuin, mikä on tässä tullutkin tosi keskeisenä, että jotenkin just se, että kun tehdään yhdessä ja työskennellään yhdessä ryhmissä, niin jotenkin on todella tärkeää, että kun se luottamus on syntynyt, niin sitten se on niin paljon helpompaa kaikki työ. Sen jälkeen ymmärsin kyllä tämän provokaation. Harri oli vissi ensin. Joo, ja mä ajattelisin itse tätä muutosta tämmöisen hyvin konkretian yhdessä tekemisen kautta, kun puhutaan nyt, mä otan tämän perhekeskus. Toiminnan taas tähän esimerkiksi, että jos lähdetään luomaan tämmöinen perhekeskustoimintamalli, jos on eri toimijoita, niin mun mielestä se lähtee niin kuin ihan siitä, että lähdetään miettimään, että miksi yleensä tämmöistä perhekeskustoimintamallia lähdetään kokeilemaan. Jos ajatellaan, että Lapissa halutaan lähteä jollakin alueella sitä pilotoimaan, niin kyllä se täytyy ensin niin kuin tehdä selväksi, että miksi tämmöinen perhekeskustoimintamalli tarvitaan. Mitkä meillä on sitten tänä päivänä niitä haasteita, mikä meillä tänä päivänä ei onnistu, niiden kautta oivalletaan sitten, että missä me tarvitaan muutosta. Tämä on semmoista niin kuin arjessa tapahtuvaa tekemisen muutosta. Joo, määrääminen ja päätökset on myös väline.
voidaan päättää, että tehdään jotakin. Voidaan tehdä päätös, että vaikka nyt tuo kompassi otetaan käyttöön kaikessa palvelutarpeen arvioinnissa. Kuinka aidosti se sillä määräyksellä tulee siihen käyttöön? Onko se samanlainen väline kuin mikä tahansa, että tehdään nyt pois, kun tämmöinen on käsketty, mutta nyt sitten tehdään näin. Juuri se, että silloin pitää siinä olla niin kuin semmoinen tausta, että on niin kuin mahdollisuus aidosti ja annetaan se mahdollisuus niin kuin omaksua se. Että ei niin kuin harvempi alkoholisti paranee, kun sanoo, että älä juo. Että ja mä haluan nyt, sun kysymykset on jäänyt vallan huomioimatta, mitkä sä teit tuossa äsken. Ja mä haluan lyhyesti vastata vaan, että olkoon, niin kuin kuiskuteltiin tässä, että olkoon se järjestelmä mikä tahansa, niin tämä systeemi, niin kuin näitä tavoitteita viedään eteenpäin. Tulee sote tai ei. Että se on ihan päätetty tuossa niin kuin siinä kun tätä perustettiin, että kun sama kysymys tuli OKM ja STM edustajilta silloin aluksi, ja sitä pohdittiin, että mitä jos ei tätä tule. Se on ihan, ei tämä ole sillain niin kuin maakunta- tai sote-riippuvainen asia, vaan näitä viedään sitten vaan niin kuin eteenpäin. Mutta siinä ehkä tulee semmoinenkin ajatus tuosta, mitä Miralla oli sitä Kierkegaardista, että jos asiakkaan kanssa pitää aloita siitä, missä se ihminen on, älä sieltä, missä toivot sen olevan. Niin voisiko tätä kulttuurimuutostakin ajatella, että aloita siitä, missä se kulttuuri Kainuussa on, se on eri vaiheessa kuin vaikka pohjoisessa tai Etelä-Suomessa, että aloita siitä, älä siitä, missä toivot sen olevan. Tämä oli se Kierkegaardi. Voisiko tätä siirtää, tätä Kierkegaardin ajatusta tästä asiakastyöpinnasta jopa tähän kulttuurin muutoksen pintaan? Mutta tuli tämmöinen ajattelupoikani. Kaikkea hyvää teille. Me muistutaan rauhassa. Se sellainen vaan, että just näissä työryhmissä, mitkä meillekin on nyt aloittanut jo työnsä tässä, niin on niin kuin lähdetty siitä just alkutilakartoituksesta, missä ollaan nyt ja mihin haluttaisiin päästä. Mutta tämä oli vaan tämmöinen väli. Mä haluaisin tuoda tässä keskustelussa esille vielä yhden näkökulman, joka on siis se, että hyvinvoinnin edistämisestä suuri osahan tapahtuu soten ulkopuolella, ihan jossain muualla. Ja meidän niin kuin tärkeä rooli on myös huomata se, että se kaikki muu on mukana tässä toimintakulttuurin muutoksessa. Jaha, siellä kuulitaan tähän muistiinpanoja. Kiitos. Tuli tuosta määräämisestä mieleen, että kyllä se varmaan on toimiva kapiste sekin, jos on ikään kuin sitä luottamuspääomaa siihen, että nyt sen jälkeen sitten ryhdytään tekemään, mutta sitä ei ole sitä keskinäistä luottamusta, niin sittenhän tehdään niin kuin rimaa hipoen vain se, että voidaan todeta, että nyt se määräys täytettiin. Ja nyt kun me puhutaan täällä toimintakulttuurin muutoksesta, niin onko se semmoinen, joka sosiaali- ja terveysministeriöstä ilmoitetaan, että tämä on toimintakulttuuri ja sitten ryhdytään noudattamaan sitä, vai tarkoittaako se sitä, että me siellä kunnissa ja organisaatiossa ryhdytään ensin puhumaan siitä, että mikähän se mahtaa olla se toimintakulttuuri ja miksi se on tällainen, mitä me sillä ymmärrämme. Ja ehkä siitä voisi syntyä sitä luottamuspääomaa, että sen jälkeen voi käyttää erilaisia metodeja ja katsoa, että mikä toimii, mikä ei toimi. Ja voi toimia vähän rohkeammin ja yksiviivaisemminkin, jos on syntynyt semmoinen luottamuspohja, että okei, tässä on hyvä tarkoitus ja päämäärä kaikilla. Nyt tuo tekee tuon pomon työnsä ja se käskee meidän tekemään näin, mutta me sitoudutaan ja tehdään se, koska me luotetaan, että tämä homma hoituu. Mutta se me luotetaan, niin sittenhän me mennään nurkan taakse kiroilemaan sen pomon määräyksiä ja koitetaan vaan väistää, ettei satu itse. Tämmöistä mielenkiintoiselle uralle kääntyy tämä keskustelu, että tässä vähän tämmöistä, niin kuin, ei ole varmasti mikään sattumaa, että tässä nyt keskustellaan aika paljon semmoisesta niin kuin, ikään kuin aidosta toimintakulttuurin muutoksesta versus sitten joku tämmöinen rationalistinen tai joku
joku ei-aito aito kulttuurin muuttaminen. Ja mä uskon, että se on, se heijastaa varmasti niitä haasteita, varmasti mitä tässä nyt sitten niin kuin jatkossakin kyllä tulee olemaan. Että itse mä ajattelisin kuitenkin, että musta kaksi teesiä olisi niin kuin mulla mielessä, että ensin on tämä learning by making, eli että tehdään yhdessä jotakin uutta, eli siis luodaan jotakin uutta riippumatta siitä, että mitä kukin itse mistäkin asiasta ajattelee tai missä positiossa on suhteessa siihen kehitettävään asiaan. Ja sitten toinen on tuo Jukkiksen ottama, että lähdetään sieltä, missä ollaan, eli oikeasti. Josta sitten seuraa se, että riippuen niin kuin eri tilanteista me voidaan toimia hyvin eri tavalla, että meillä ei voi olla mitään sellaista kaavaa, että ensiksi keskustellaan luottamuksessa, sitten jotakin sitä synnytetään, tai päinvastoin, ensiksi pitää tehdä näitä ja noin. Että se on hyvin tämmöinen kontekstisidonnainen se asia, että miten missäkin tilanteessa pitää niin kuin toimia. Että tässä on vähän ansoja semmoisia tässä menetelmämaailmassa varsinkin semmoinen, että ottakaa ensiksi se ja tämä menetelmä käyttöön, sitten te seuraatte tätä tai noin. Ja sitten toisaalta, jos ei niitä menetelmiä, kuitenkin menetelmät on jossakin tilanteessa ihan järkevä tapa päästä siihen learning by making juttuun. Ja samoinhan tässä on vähän, että asiat olisi niin, kuin niin tai näin, mutta kun ne on useimmiten sekä että. Jotenkin tämän tyyppisiä asioita mulla tuli nyt tässä vähän spontaanisti mieleen. Niin. Yksi vielä ajatus. Otetaan vielä semmoinen ihan lyhyt ajatus. Justiin se, että näiden työkalujen merkityksestä, niitähän me tarvitaan jokainen. Meillä tarvitsee olla, mutta niin kuin automekaanikolla, se tarvitsee olla rikas työkalupakki. Ja se pakki on vähän tuo takana, että se hakee sieltä sen oikean työkalun. Mutta se voi olla joskus meidän työmenetelmät myös se este sille vuorovaikutuksessa. Ne on tässä eessä tai ne, ja jopa ne meidän ajatukset voi olla este. Jos meillä on liian voimakkaat ajatukset, uskomukset, tulkinnat toisista ihmisistä esimerkiksi, niin ne voi rakentaa muurin. Samalla lailla ne menetelmät voi rakentaa. Mutta jos ne on täällä ne takana, ja sitten sä voit myös vähän sisäisesti keskustella sen uskomuksen kanssa, ja sitten kun ne uskomukset lähtee muuttuun, niin rakentuu ehkä jotain uutta. Mutta se vaatii kyllä tilan ja ajan. Ja johtaminen voi tässä tai ehkä tässä muutosvaiheessa nyt voi olla, että olisi ihan tärkeää, että pyrittäisiin johtaa, niin kuin mitä te olette täällä tehnyt, just sitä lisää, aikaa ja tilaa. Ja kun olin Exotessa käymässä ja Riittaa jututin ihan tarkasti, niin esimerkiksi heillä oli semmoinen periaate, että johtajilla koskaan ei ole niin kiire, ettei keritä istua alas. Se on hirveän hyvä ohjaava periaate. Että koskaan ei ole niin kiire, ettei keritä istua alas. Jolloin siis on jotain tärkeää menossa, joka on me voidaan oppia silloin, kun me istutaan alas. Ja silloin sä työnnät ne kaikki kiire, kaikilla on varmaan niillä, en usko, että Exotessa on niinku johtajilla niinku kauheasti aikaa ylimääräistä, että sellaista, että vitsi, kun en tiedä, mitä tekisi, me ei juttele tuon kaverin kanssa tuossa. Vaan kaikilla on kiire, mutta ne on priorisoinut ohjaavaksi periaatteeksi. Että se on oppimisen hetki se, että mä pysähdyn, kun joku tulee. Niin kiire mulla ei ole koskaan. Tätä mä tarkoitan vähän niin kuin tällä uudella myös kulttuurin rakentamisella. No niin, emmekä me lähesty sitä kohtaa, minkä me sovimme työjärjestyksessä, niin annetaanpas lämpärille pienet aplodit tässä. Ja voisiko tämän päivän niin kuin päivän kiteyttää vaikkapa yhdellä tavalla, joka ei kaikkea kata, mutta että on niin kuin olemassa semmoinen kuin taju ja sitten on olemassa menetelmä. Ja nyt on hyvä ratkaista, että kumpi niistä on isäntä ja emäntä ja kumpi niistä on renki. Elikkä olisiko se sitten niin, että menetelmä on huono isäntä tai emäntä, mutta hyvä renki, eli se pitää sen tajun olla siinä se, joka vie tätä hommaa. Ja sitten sen alla
toimitaan sitten monella tasolla ja monella tavalla. Kelpaako tämmöinen? No niin. Kiitos. Kiitoksia ja hyvää jatkoa. Kiitos kaikille.